Hellurei kaikki karvanapaset. Nyt on saapunut Loot Crate. Tän teemana on Antihero. Avataan vaan pois. Oho. Melkein lävis. Tää olikin hassummallinen boksi. Tällainen puikula. Mikä presidentti juttu tälle? Taas on sarja, mitä mä en oo ruvennut seuraamaan. Archerin muistaakseni. Joo. Tää onkin ensimmäisenä tää paita nyt tässä. Sterling Archer. Danger Zone. President 2016. Hienon näköinen. Eläpä Batman ei nyt siellä hyppele. Joo. Tää ruveta kattoo tätä Archeria, niin tietää missä mennään. Jee, vaatteita. Kill Bill! Kill Bill Vol 1. Sukat. Kill Bill elokuvat on nyt Batman. Hei. Nyt, jos sä et oo kunnolla, sä joudut arestiin. Okei? Okay? Hyvä. Niin oli sanomassa, että Kill Bill elokuvat on lemppareita. Katsotaas. Eri roiskeita. Nää näyttää ihan siltä se tennareilta. Hienot. Katsotaas toi. Pins. Warcraft. Voi teemanen. No hienoja nämä uudet pinssit. Nämä on tosiaan metallisia. Wow. Jaha. Hyvää pahvia. Tästä tulee varmaan tosta boksista jotain. Mutta tämä mun tytär ainakin rupee kohta kiljuu. Tää on Penskan lemppari. Harley Quinn ja tää on munkin lemppari. Mahtava hahmo. Sopiva pimeä härä. Tässä. Todella hieno. Ja tää liikkuu tää nuija tässä. Koirallakin jopa. Tosi hieno. Ja tässä on samanlainen puhekupla kuin siinä Batmanissa oli. Siihen voi sitten kirjoittaa omia juttuja. Todella upea. Mä tykkään näistä figuureista. Hieno. Hei, ja nyt näyttää upealta. Hellboy! Hellboy on lemppari. Right Hand of Doom. Oi että. Aivan mahtava. Voi itku. Säästöpossu. Hellboyn käsi. Tosi upea. Wow. Vielä kun harrastas käteistä, niin... Tuonne vaan, ja sitten tuolla on tulppa. No kyllä tää tiedä. Tää menee ehdottomasti keskelle mun hyllyä, missä noita figuureja ja sun muuta. On aivan upea. Vilkastaas tää lehtinen vielä. Niin. Tästä tulee nuija tästä laatikosta. Aika härä.
Heitala-sarjistakin. Pikku petkä tiiseri. Noin. Tässä oli tämän kuun Loot Crate ja ehdottomasti tuli monta lempparia. Mutta ehkä tää on mun tän kuun lemppari. Hellboy. Mä ajattelin tähän itsellenikin tällaisen kouran ihan vaan, koska voin. Askarille tollasen. Tosi hieno. Ensi kuun teemaa en vielä tiedä. Sitä ei ole vielä ilmoitettu. Pahoittelen mun nuhaista ääntäni. Kiitos kun katsoit videot. Paina sitä tykkään nappia. Jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Jos oot jo tilannut kanavaa, niin kiitos. Ensi kuussa palataan Loot Cratein merkeissä. Moro!